Hyvää iltaa. Kiva, kun olette mukana. Niin sanottu hihamerkki kohu teki perussuomalaisten kansanedustajasta James Hirvisaaresta tämän kevään virallisen pahiksen. Mutta minkälainen James Hirvisaari on oikeasti kulissien takana ja ilman Etelän median suoratusta? Hän on tänään vieraana tällä sohvalla. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Jotenkin hirveän hankala löytää tänään oikeaa energiatasoa. Mä haluaisin olla semmoinen niin Henkka Hyppösmäisen energinen, mutta mä otin eilen muutama oluen, siis 3 tai 4 olutta. Jotenkin on ihan voimaton olo. Tee niin kuin Henkka, joogaa, venyttele heti aamulla. se tästä vielä puuttuu. Mutta jotenkin pitäisi, niin kuin, mä oon yrittänyt joskus, niin kuin mä kiroilen ennen lähetystä tai puhun rumia. Se auttaa, mutta se ei auttanut tälläkään kertaa. Mä haluat vierastua viimeistään. Se on totta. Tänään hyvä vieras, James Hirvisaari. Mulla oli yllätys, mä tapasin hänet tuossa ensimmäistä kertaa elämässäni takahuoneessa. Hän vaikutti ihan erilaiselta kuin mä olin kuvitellut, koska mä oon nähnyt vaan sen niin kuin synkän, vähän vihaisen kuvan hänen bloginsa yläpuolella, missä hän on semmoinen vähän niin kuin vihaisen näköinen, mutta hän oli niin kuin maailman sympaattisin veturin kuljettaja. Joo, siis meillä on vähän reilu 40 vierasta varmaan käynyt toistaiseksi täällä, niin on kyllä ihan sieltä niin kuin ylätasolta mielenkiintoisuudessa. Joo. Tänään huikea haastattelu luvassa. Mikähän on oikeasti miehiä, James Hirvisaari? Hei, taas on närkästytty, yllättäen. Ihan hyvä. Se on ihan. Itse asiassa tämä on semmoinen asia, mistä mä olen kerrankin närkästyjen kanssa samaa mieltä. Oho. Kerrankin. Yleensä mä oon maailman suvaitsevaisin ihminen, joka hyväksyy kaiken, on kaiken tällaisen yläpuolella. Mutta sä närkästyt siis närkästymisestä normaalisti. Niin, aivan, mutta nyt mä oon närkästynyt kyllä heidän mukanaan. Nimittäin avoin seksuaalikasvatusvideo närkästyttää vanhempainliittoa. Ja totta kai tämä on ruotsalaisvalmisteinen video, koska siellä on niin hemmetin avoimia kaikesta. Siis kerrotaan liian avoimesti seksuaalisuudesta. Ja nyt sitten vanhempainliitto on tästä suuttunut. Ja musta on ihan niin kuin, tavallaan ihan oikein. Siis seksiinhän kuuluu semmoinen tietty mystisyys ja se, että siitä ei puhuta. Miten siinä on sen kummempaa puhuttavaa, kun et kerrotaan, että miten lapsia tehdään näin. Sitten on heteroita homoja, jotkut haluaa pukeutua mieheksi, jotkut naiseksi ja sitten on Ilkka Kanerva. Että on niinku, nämä on nämä suurin piirtein nämä niinku seksuaalisuuden eri muodot. Tai oli mitä vaan, mutta että se on jotenkin yksityinen asia. Poika, tee elämässäsi mitä teet, mutta älä ole niin kuin Ike, niin, vaan enemmän niin kuin täällä. Niinpä. No joo, se on oikeastaan ainoa, mitä mä annan omalle pojalleni ohjeeksi. Eli siis kiteta nyt vielä, mikä oli nyt siis ongelma? Että ollaan liian no, miksi, avoimia. Niin kuin, miksi sitä pitää puhua ja vatvoa, kun ei se siitä sen kummemmaksi muutu? Me ollaan ollut tällä maapallolla oikeasti 10 000 vuosia ihminen tässä muodossa. Ilman mitään seksivalistusvideota, niin kyllä me kuitenkin ollaan lisäännytty, koska kyllä kaikki se jossain vaiheessa oppii ja siihen kuuluu tietty salamyhkäisyys. Se on varmaan niin kuin kivakin löytää näitä asioita itse. Ja esimerkiksi ajatellaan nyt pornografia. Kaikkihan tietää sen, että siinä on juuri hienoa se, että kun joskus löysi jostain vintiltä jonkun oman enoni kyllä, terveisiä. Mutta että löytää niin vanhoja pornolehtiä ja muuta. Ja sitten sanotaan aina, että pornografia antaa väärän kuvan seksuaalisuudesta. No, minkä niin kuin väärän kuvan? Missä se on määritelty se oikea kuva? Tässä on monta puolta tässä asiassa. Mun mielestä se on aika lähellä pornografia. Meillä oli vähän aikaa sitten tällaiset sukujuhlat. Ja mun 6-vuotias tytär kysyy tädiltään, tai oikeastaan toteaa tädilleen, mä tiedän, että sä oot harrastanut seksiä. No oliko täti? No oli. Ja se perustui siihen, että se tiesi sen siitä, että hän oli saanut lapsen. Joo. Ja mä rupesin vähän niin kuin ihmettelemään, että mistä on kysymys. Mä löysin kirjan Kuka teki minut? Mun lapsen, siis niin kuin kirjahyllystä. Kuuntelis, kun mä luen sulle pienen pätkän täältä. Onks tää ihan ok 6-vuotiaalle? Rakastelu alkaa vaikkapa siten, että äiti ja isä antavat toisilleen suukkoja ja pitävät toisiaan hyvänä. Alkaako se oikeesti niin? Tämä on hauskaa ja tuntuu niin kirja mukavalta, että isän penis jäykistyy ja äidin vagina aukeaa. Heistä tuntuu mukavalta olla kiinni toisissaan. He voivat keinua yhdessä suukotella ja halailla. Lopulta mukava väristys kulkee heidän vartaloidensa läpi ja isän penis ruiskuttaa siittiöitä kuin suihkulähde. Äitiinkö? Sehän on kaikkein kummallisinta tuossa tarinassa, että se tapahtuu äitiin. Äitiin, nyt ruudit jollekin muualle. Mut siis tällaista on. Mutta hirveet paineethan tommosesta tulee, jos tommosta lukee. 6-vuotiaana. Niin. Kyllähän pikkusen niinku sottasta. Mä jemmaan tää nyt tänne sohvaan, ettei mun tytär saa enää käsiinsä tätä. Sairasta. Ja myös Hirvisarista. Kyllä kaikki sen oppii jossain vaiheessa. Hei, politiikan maailman kansainvälinen koulukiusattu, eli Pohjois-Korea, on taas uhonnut. Mulla tulee mennyt koulukiusattu Pohjois-Koreasta. Siis tiedätkö, semmonen niinku änkyttävä poika, joka on pikkusen kehityksestä jäljessä. Sillä ei ole ihan yhtä hienot farkut kuin muilla.
Ja sitten se vaan on niin kuin hemmetin epätoivoinen, ja sitten se alkaa jossain vaiheessa niin kuin uhoamaan. Ja meillä on Suomessa oikeasti ikäviä esimerkkejä tästä. Niin, onko niin, siis Pohjois-Korea on nyt ilmoittanut, että se voi tuhota Yhdysvallat yhdellä iskulla. Niin, ne voikin. Siis onko tässä nyt vähän semmoinen, onko tässä vähän se, että kaikki nauraa Pohjois-Korealle, mutta siinä on pientä sellaista hermostuneisuutta mukana. Koska siis kuitenkin se tietoisuus siitä, että vaikka ne on vähän niin kuin sä kuvailit, niin ne on silti vaarallisia. Pohjois-Korealaiset ainakin osaa suhtautua oikein Formula 1:een. Tämä on nimittäin Radio Extremin Ylen kanavan käsin saama video Pohjois-Korean televisiosta. Katsotaan. Viimeksi oli näin harras tunnelma, kun Mika Häkkinen ajoi mestarissa 90-luvun lopulla. Silloinhan siis ravintoloihin kokoontui aamuyöllä ihmiset katsomaan. Niinpä. Tää on vähän sama tunnelma. Siis kysymyshän oli tästä kuuluisasta asiasta, nimittäin parodiasta. Tätä ei siis oikeasti ole tapahtunut, mutta jos formuloita oikeasti katsottaisiin tollaisella vakavuudella, niin mäkin voisin joskus katsoa niitä. Mä en ole nimittäin ikinä koskaan katsonut sekuntiakaan formuloita. En koskaan. Siis ehkä just sen sekunnin, kun mä oon mennyt kanavan yli. En ikinä. Se on semmoista niinku liian rentoa. Nyt pizza-laatikko siinä ja pieni skrapulassa ja muuta. Mutta pitäis katsoa tuolle miehekkäästi. Siis toi on niinku vähän outoa. Siis mitä sä vetät sunnuntai-iltapäivät? Mä luen venäläisiä klassikoita alkuperäiskielellä ja juutalaista amerikkalaista nykykirjallisuutta. Hirveen rentouttavaa. Söisit pizzaa ja katsoisit formuloita niin kuin mies. Seppo Räty täyttää huomenna 50 vuotta. Haluaisin siteerata yhtä hänen lukuisista helmistään. Tämä on nuoret teille. Tämä on Seppo Rädyltä vuodelta 2007. Hieno mies. Ajattelen nyt parikymppistä ihmistä. Se jaksaa keskittyä kahteen asiaan. Jos yrittää opiskella, urheilla ja naida, niin siinä on yksi liikaa. Opiskelemaan ehtii myöhemminkin. Nyt mennään katkolle, mutta sitä ennen vielä katsotaan yksi hieno video Seppo Rätyn kunniaksi. Me nähdään katkon jälkeen James Hirvisaari. Ja hän on haastattelu pisteessä, joten Bubi, ole hyvä. Mies hymyilee tässä vieressä. Taisi olla yhtä kiire näille treffeille, kun minulla ei tullut tätä Stuttgartin kujanjuoksua nyt. Niin, välillä näinkin päin. Anteeksi, mitä? Niin, että välillä näinkin päin. Niin, se näytti aika rennolta se heitto. Kerro nyt vähän tarkemmin, kun sä oot heittänyt niin vähän tällä kaudella, niin kerro nyt, mikä tunnelma tällä hetkellä on. No ei, mutta tuo oli semmonen helppo heitto. Helppo ja löysä heitto. Kuinka se voi olla niin helppo, kun kilpailuja on takana vain yksi? Ja 20 vuotta. Niin, no se selittää tietysti hyvin paljon. Mitä muuta siitä voi nyt päätellä? Lämpimästi tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen Tuomas Semmosen talk showhun. Ja vierana tänään siis mies, joka oli vielä päälle vuosi sitten veturin kuljettaja, mutta nyt on kansanedustaja, perussuomalaisten kansanedustaja. Ja luenpa nyt pätkää hänen blogistaan. Islam ei ole paljon muuta kuin melko alkeellinen ja sekava plagiaattikokoelma. Se esittää huikeita väitteitä, määrää matelevan alistumisen tai antautumisen kannattajansa perusohjeeksi ja vaatii kauan päälle kunnioitusta ja arvonantoa ei-uskovilta. Sen opetuksessa ei ole mitään, ei missään nimessä mitään, mikä voisi lainkaan oikeuttaa sellaista röyhkeyttä ja julkeutta. Näin siis James Hirvisaari islamista. Ei vaan. Itse asiassa kysymys on brittiläisestä, myöhemmin yhdysvaltalaisesta edesmenneestä Christopher Hitchensista, joka on muun muassa Tony Blairin kaveri, kaveras myös George Bushin hallinnon kanssa. Hän oli muutenkin niin kuin ihan kunnia-arvoisa tyyppi. Hän oli Vanity Fairin toimittaja ja kuoli ihan vasta muutama kuukausi sitten syöpää. Ja hän puhui islamista siis näin kriittisesti. Mutta tällaisia sävyjä ei Suomessa keskustelussa kuule. Meillä puhutaan vaan rasismista ja kaikesta muusta. Miten sä, James Hirvisaari, mitä sä ajattelet islamista? Mä ajattelen aika ikävästi, että en pidä sitä erityisen
erityisen mukavana uskontona. Mutta sitähän on monenlaista. Et lähinnä siinä on semmoisia ilmiöitä, jotka häiritsee ja tuota noin, niistä pitäisi nyt ehdottomasti puhua enemmän näistä lieveilmiöistä, ekstremistisestä islamin tulkinnoista. Siis mikä islamissa käytännössä häiritsee? No siellä on niin paljon ilmiöitä, tämmöisiä erityisesti naisten asema tietenkin. Hmm. Ja kaikki se monella tasolla, monella tavalla naisten asema on heikko, vähemmistöjen asema. Mun mielestä se on niin ristiriidassa länsimaisen ajattelun ja vapauden kanssa, että siihen tulee semmoista jännitettä ilman muuta väistämättä. Mutta väitätkö sä, että ne asiat johtuu islamista, eikä esimerkiksi jonkun maan kulttuurista? Meillähän on Suomessa esimerkiksi muslimeja ollut yli 100 vuotta. Tataarit on edelleenkin uskonnoltaan muslimeja. Mun mielestä Ben Zyskowiczin vaimo on tataari. Kyllä, tataarit on erittäin hyvin sopeutuneet Suomeen. Eihän silloin olekaan mitään ongelmia, jos se omaksutaan tämä länsimainen ajattelu ja sopeudutaan tänne. Tänne, mutta näinhän ei aina ole, että sopeudutaan, vaan tuodaan niitä omia rinnakkaiskulttuuria. Puhutaan monikulttuurista, mutta se on helposti rinnakkaiskulttuuria, jossa on sitten, niin kuin tarkoittaa käytännössä islamilaista kulttuuria, joka on sitten siinä oman kulttuurin rinnalla, ja sitä mä en hyväksy. Eikö se ole aika yksiselitteistä, että laki on kaikille Suomessa sama? Siis onhan tietyt asiat, lasten silpominen tai naisten alistaminen, niin sehän on lain mukaan kiellettyä. Niin kuin, että eihän sitä saa loukata, oli sitten muslimi tai kristitty tai kuka vaan. Että eihän laki ole kellekään eri. Ei, kyllä näin on. Lakia pitää tietenkin kaikkien noudattaa. Tässä nyt, mitä varten mä olen nyt huolestunut siitä? Mä en ole huolestunut tämänhetkisestä tilanteesta, vaan siitä suunnasta, maahanmuuton suunnasta, tulevaisuudesta, Suomen tulevaisuudesta. Tuo Aalto-yliopiston systeemianalyysin dosentti Kyösti Tarvainen on tehnyt näitä laskelmia, että milloin suomalaiset tulee kantaväestö, niin on vähemmistönä Suomen maassa. Ja tämä liittyy nimenomaan tähän maahanmuuttoon. Mä en vastusta maahanmuuttoa, mutta pitää tarkkaan katsoa, että minkälaista maahanmuuttoa tulee. Ei sillä tavalla, että ne määrää meidän, millään tavalla aletaan sanelemaan meidän ja rajoittamaan meidän vapautta. Mut siis, yhteiskunnassa. Eikö tämä nyt ole pikkasen liioittelua siis sillä tavalla, että onko tämä nyt semmoinen oikea uhka, joka uhkaa Suomea? Mä esimerkiksi, täällä asuu paljon muslimia Suomessa tällä hetkellä. Mulla ei ikinä ollut mitään ongelmaa yhdenkään muslimin kanssa. En mäkään erityisemmin pidä islamista, mutta niin. Että mä jotenkin ajattelin, että se on ihmisten oma asia, että antaa heidän elää niin kuin elävät. Kyllähän se onkin, ja ongelma on mun mielestä se, että islam niin kuin sanan mukaisesti niin alistaa nimenomaan muslimeita. No pitäisikö siis islam jotenkin niinku kieltää sitten vai? No mun mielestä siis sen puolitoista miljardia ihmistä. Siis voisi kieltää. Ei tarvii. Kunhan se pysyy sen uskonto, pitää pysyä mun mielestä ihmisen oman pään sisällä sillä tavalla, että ei se liikaa pyri vaikuttamaan politiikkaan ja yhteiskuntaa liikaa. Mun mielestä se on ihan ok. Kukin saako uskoa ihan mitä tahansa. Mutta olet itse myös kiinnostunut metafyysistä asioista. Sä oot opiskellut teologiaa, oot kristitty. Kyllä. Niin eikö kristinusko ole vähän samaa sukua kuin islam? Että se on aika lailla samanlainen uskonto, yksi jumalainen. Ja kyllä, uskonto ja mun mielestä täällä niin eihän se poikkea kauheasti. No aika paljon. Okay. Kyllä ajatellaan, että joku evankeliumi, mikä on hienoa kristinuskossa sovituksen ja lähimmäisen rakkauden ja ikuisen elämän toivon sanoma, niin siinä ei ole niin kuin mitään uhkaa mihinkään suuntaan. Että tässä on, islamissa on vähän on tämmöistä pyhän sodan käsitettä muun muassa, joka samalla tavalla kuin kristinuskossakin on tämmöinen pyhän sodan käsite, niin. Mutta se on älytty todellakin hengelliseksi, mutta islamissa se on joissakin. Mutta eikö tässä ole enemmän kysymys siitä, että meillä on täällä länsimaissa ollut tämmöinen joku valistus? Et me oltiin niin, ihan kyllä. Yhtä kiihkeitä kristinuskossamme kuin muutama vuosi sitten. Oli ihan totta. Ja taas silloin, niin kuin aina todetaan, niin vielä 1000 vuotta sitten, niin muslimimaailma oli meitä edellä. Tämä menee vähän tälle aalloissa, että eihän se niin itse uskonnosta johdu. Eikö se enemmän valistus on johtunut niin kuin tavallaan uskonnottomista ihmisistä? Mä olen tuossa samaa mieltä kyllä ihan täysin, että tarvittaisiin islamiin tämmöinen valistus myöskin niin. Islamin keskuuteen. Tarvitsisi tulla meidän kautta tämän länsimaisen yhteentörmäyksen kanssa mun mielestä kuitenkaan. Mä ymmärrän sun pointin siinä. Mäkään en niin erityisemmin pidä islamista, enkä mä nyt ihan älyttömästi pidä kristinuskostakaan. Niin kuin, mä ajattelen niin uskonnon ihmisten yksityisasiana. Mutta saman aikaan niin kuin, musta tuntuu, että se uhkaa myös pikkusen liioitellaan. Eikö kuitenkin suurempi uhka ole se esimerkiksi,
käytännön arkipäivää hankaloittava asia Suomessa, että junat myöhästelee, sä oot veturit. Niin. Siis se, että onko sulle koskaan muslimi aiheuttanut mitään käytännön ongelmaa? No ei, eipä todellakaan, päinvastoin siskoni mies on muslimi. Okay. Ja ihan loistava, loistava aviomies, pitää tehdä nyt siskoni onnelliseksi. No niin, se on hieno. Joo, puole. Kyllä nimenomaan, puole. Eli lähtökohtaisesti mulla ei tietenkään ole muslimeita vastaan mitään, okay. vaan näitä tiettyjä ilmiöitä, mitä siihen liittyy. Ja erilaisia eri puolilla maailmaa. Pahimmillaan tuolla Lähi-idässä, Saudi-Arabiassa ynnä muualla. Miten sä ajattelet Iranissa? Mitä sä ajattelet, että ihmisillä on rotuja? Ihmiset on jotenkin perustaltaan erilaisia. No en mä tiedä. Mun mielestä, eikö se ole 4 geeniä, joka säätelee suurin piirtein tämän meidän erilaisuuden, niin kuin ihon värejä ja näin mukaan. Mä olen kristittynä ajattelen näin, että kaikilla on sama ihmisarvo. Kaikki, ja aivan sama, kaikki samalla viivalla. Onko ihmiset niin kuin ihon väristä huolimatta, niin esimerkiksi yhtä fiksuja sun mielestä? On, ei ole ihon väristä kiinni, varmasti ei ole ihon väristä kiinni, fiksuus kyllä. Että hiusten kikkaraisuudesta tai puuttumisesta. Niin. Niin sä et ole siis rasisti? No en varmasti ole rasisti. Okay. Että. Okei. Okay. Mites tää, vielä tää islamin uhka siis, missä vaiheessa sä aloit pelätä sitä? Koska sä oot siis asunut siellä Asikkalassa, Vääksyssä. Mä oon siellä enää 10 vuotta. Niin, mutta tätä ei siellä varmaan niin kuin kauheasti... Islamita ongelmia aiheuttaa. Mistä se kuva on tullut siitä, että se uhkaa Eurooppaa jotenkin kovasti? No vaikea sanoa, että mistä nyt lähtökohtaisesti on tullut tämä, mutta on tutustunut aiheeseen matkan varrella. Joo. Jutellaan kohta lisää. Mennään pienelle katkolle. Tänään siis vieraani Ames Hirvisaari, joka siis erotettiin perussuomalaisten ryhmästä nyt tämän niin sanotun käsimerkkikohun, hihamerkkikohun takia. Kysytään muun muassa siitä kommentit katkojaan. Tervetuloa takaisin Tuomas Embusko Talk Show'n pariin ja tänään vieraana siis kansanedustaja Ames Hirvisaari, joka sai potkut hetkeksi perussuomalaisten ryhmästä tämmöisen niin sanotun hihamerkkikohun takia. Eli Hirvisaaren avustaja kirjoitti tämmöisen ironisen kolumnin, josta sitten nostettiin otsikoita ja sitten piti joku ruumi saada. Ja koska sä seisoit avustajassa takana, mistä kyllä pisteet. Siinä olisi voitu tyttö uhrata niin kuin monesti politiikan pelissä, mutta sä jäit kuitenkin puolustamaan... hänen kunniansa, mutta siis mikä on nyt kommentti tähän tilanteeseen, tähän hihamerkkikohuun? No, mä otin siitä poliittisen vastuun. Okei. Okay. Yksinkertaisesti. Poliittinen vastuu tarkoittaa tätä. No, tässä kohtaa se piti jotenkin tämä asia käsitellä, kun hirvehtävä kohu tuli yhtäkkiä ja se piti nopeasti käsitellä. Mm. Niin me nyt sitten käsiteltiin se näin ja me käsiteltiin se täysin sovussa ja sopuisasti hoidettiin se, että ei siinä ollut minkäänlaista niinku riitaa tai jotain. Onko tämmöistä, että hoidettiin tämä homma näin. Että mietitte, että niinku täytyy joku uhrata. No en mä tiedä, mä oon ajattellut, että mä vaan miellyttää tämä sijaiskärsiä. Aivan, niin. Meillä on hienompia esimerkkejä sijaiskärsiä. Joo, aivan. Miten siis perussuomalaiset tuli nyt iso voitto viime vuonna, Jytky. Kyllä. Ja niin kuin aina, sama kävi SMP:lle silloin aikana, että sitten kun päästään valtaan, niin se ei ole ihan sama kuin on luvattu. Esimerkiksi nyt tällä viikolla tuli kohu tästä, että perussuomalaiset hankki säätiön kautta hienot toimitilat, vaikka vastustettiin sitä, että säätiöt on verovapaita viime vuonna. Niin miten sä kommentoit tätä? Mä en oikeastaan osaa tuohon kommentoida mitään. Mä en tunne sitä tarkemmin nimenomaista asiaa, tätä nimenomaista asiaa. Että. Mutta tästä tyhmempiä ajattelisi, että perussuomalaiset on niinku ihan samanlaisia kuin kaikki muutkin. No ei me olla. Me ollaan oltu linja on pitänyt eikä ole takkeja käännetty. Mm. Et meillä on mun mielestä tosi hyvä linja ollut. Niin, kyllä. Niin. Mutta kerro niinku ihan käytännön tasolla, että mitä sä nyt sitten teet eduskunnassa? Sä oot totta kai edelleen kansanedustaja, no mutta sä et ole enää ryhmässä. Niin onko sinut sitten niinku lepposammat työpäivät siellä? On. Torstaina yksi kokous vähemmän. Okei. Okay. Joo, sitä se käytännössä tarkoittaa, että valikunnat ja kaikki muu työskentely on ihan normaalisti. No millaiset välit sulla on sun avustajakas? Oletko te ollut tekemisissä edelleen? Joo, ihan hyvät välit on toki. No entä mikä välit on Soinin kanssa? Ihan hyvät. Me ei hirveän hyvin tunneta. Okei. Okay. Mutta hyvät välit on silti, että meillä oli ihan loistava keskustelu. Tunnin verran keskusteltiin viime viikolla ja se oli erittäin hyvähenkinen keskustelu, kyllä. Mm. Mitä se tarkoittaa, nousko ääni kertaa Katimolla? Nousi. Naurun remakkaan. Kun mulla on tietenkin sen tunne, että Timo Soini on aika taitavasti itsensä pikkasen niinku pelannut pois siitä, niin kun, että jos tulee jotain ikävää, niin se on niinku Pirkko Ruohonen Lerner, joka sit saa hoitaa nää.
Niin, no, jos sä tunnet Timoa kauhean hyvin, niin se on aika mielenkiintoista. Mm. Joo, hirveän vähän tunnen näitä ihmisiä muitakaan, että tota, vuosi on mennyt ja hyvin vähän on semmoista yhteyttä, että oppisi tuntemaan sitten. Minkä takia se tuli tähän ohjelmaan, kun en mä ole kuitenkaan perussuomalainen. Mä oon äänestänyt viime vaaleissa kokoomusta, en mä ole mikään persu. No, tuota niin. Anteeksi, käytin tätä sanaa. Mä toimin intuition varassa ja nyt kukaan ei sitä tietysti usko, mutta pari viikkoa sitten sanon vaimolle, että jos Tuomas kysyy, niin mä tulen tähän. Hmm. Mut, ja muutenkin tässä on nyt ylipäätään ollut tämmöinen hetki niin kun tulla julkisuuteen myöskin muulla tavoin. Nämä ulkomaalaisasiat herättää aika paljon tunteita. Tällä viikolla esimerkiksi Aamulehti uutisoi, että joka kolmas raiskaaja on ulkomaalainen. Näistä pitää puhua. Niistä pitää puhua, niin. Mutta eikö ihmiset ole yksilöitä? Eikö jokainen raiskaus ole jonkun raiskaajan tekemä? Eihän sillä tavalla väliä, että mikä se on se etninen tausta. Ei niin, mutta onko sun mielestä sillä väliä? No siinä mielessä, että silloin kun tuntomerkkejä annetaan, niin pitää, olen sitä mieltä, että ehdottomasti pitää antaa semmoiset tuntomerkit. Jos on joku etninen henkilö ollut tämän väkivallan teon takana, niin se pitää sanoa. Ihan rikostutkinnallisesta syystä. Ja se on ihan totta, että täytyy sanoa, että voidaan antaa tuntomerkit. Tuolta voisi ajatella, että ei saisi edes kertoa sukupuolta. No niin, aivan. Se oli ihminen, joka raiskasi. Yleensä niistä on suurin osa miehiä. Mutta siis, miten sä suhtaudut sitten pakolaisiin? Siis sun täytyy kuitenkin ymmärtää, että ne tulee ihan hemmetin ankeista oloista. Ne on ollut sodassa, ne on ollut hankalissa tilanteissa. Eihän niillä voi olla ihan samaa moraalikoodia siinä tilanteessa kuin meillä. Sodassa ja tämmöisessä tulee ihmiset vähän julmiin. No ensinnäkin me ei voida koko maailmaa pelastaa. Että mä en itse asiassa niin kuin maahanmuuttoa vastusta sinänsä. Mutta siitä mä oon ihan takuuvarma, että suomalainen tavallinen duunari veronmaksaja ei halua monituhantisia pakolaislaumoja yhteiskunnan elätettäväksi. Mm, ja tietenkin se on totta kai siellä on sitten, mistä se ja minkälaiset, minkälaiset ihmiset tämä Suomessa sitten saa olla? Kaikenlaiset, mutta se on se, kuinka paljon liikaa on liikaa. Okay. Siitä on kysymys. Ei ole mistään muuta. Esimerkiksi pakolaiskiintiöt, vaikka aika harva maa niitä ottaa vastaan, niin se ei vielä ole suuri ongelma. Tämä turvapaikkaturismi on suuri ongelma. Onko siellä semmoista oikeasti, että eikö ihmiset kuitenkin lähde ihan hätäänsä pakoon? No epäilenpä, että on paljon tämmöistä elintasopakolaisuutta. Okay. Pako kysyy vielä, mä twiittasin siitä, että sä tuut tänne ja kaikki halusi tietää sun nimestä. Joo. Et miksi sun nimi on James, eikä sulla oli paljon perussuomalaisempi nimi ennen sitä? Kyllä oli, joo. Mikä se oli ennen sitä? Erkki. Erkki ja sitten se tuli Kalle. James. Joo, kyllä. Mun tulee kyllä vielä salainen agentti ensimmäisenä. No onko niin. Siinä mitään tekemistä? No ei oikeastaan, enemmänkin heinolalainen farkkumerkki, mutta ei se siihenkään liity. Ihan vaihdoin nimen joskus 15-20 vuotta sitten, kun oli näissä muusikkopiireissä, tai gospel-yhtye meillä oli. Se oli vähän semmoinen taiteilijanimi sitten. Joo, se jäi päälle. Mä jätin ne pois, viralliset nimet, ristimän nimet pois kokonaan, että ei ole muita nimiä kuin James, siis se lausutaan James. James, se on tärkeä tietää, että se lausutaan James. Saatko sanoa persu? Ei, sä oot sit vähän loukkaantunut. Mä sanoin vahingossa. Saa sanoa, mutta en mä itse käytä sitä. Siitä tulee takapuoli mieleen. Okei, kiitoksia James Hielisaari. Huomenna viikon kiitos. Best of it. Ja nähdään taas ensi viikolla supervappuviikko luvassa Tuomas Enbos Talk Showssa. Ja kello 22.30 tämä ohjelma uusintana voisella. Nähdään silloin. Kiitos. Thank you, James.